Siis siinä on ilmeisesti vähän jonoakin kertynyt, kun ottaa sieltä vielä ohi seuraavalle kanssa. Moi. Niin kuin hän pyysi rahaa. Rahaa. Rahaa? Niin. Mikä hän rupesi ottaa rahaa multa? Joo. Niin, ja mä sanoin, että eihän mä oon mies muistiin maksanut lounasta missään. No valitettavasti mä en sitä ilmaiseksi sitä lounasta voi olla. Ei saa. Kyllä sä tiedät, kuka mä olen. Vihänä. Niin. Niin, niin. Niin, miten tää nyt poikkeaa sitten jostain muusta? Eiks tää on Jorvaksen tiellä? On. On, Jarekin sanoi, että se sai täältä, että tänne vaan täältä saa ilmaisen lounaan. No ei oo ainakaan multa tullut, että ei oo mun käsikulta. Kyllä, come on, hei nyt oikeesti. En mä ottanut rahaa mukaan, ei mulla ole korttiikaan mukana. Come on, nyt se rupes kerjää. Kyllä sä nyt tän kerran voit antaa mä. Kun mikään ei oo kerjää. Kyllä. Porsaanleikettä syömässä. Niin, porsaanleikkeä ottaisin. Joo. Sitä mä en syö ainakaan. No mut voit sä, entäs jos mä otan porsaanleikkeen tosta lounaspöydästä? On. Se ei ole vaan tuolla PR-naisella niitä. Kato, nyt se lähti pummiin, että se jotain alakartelista, jos se ottaakin lounaspöydä. Ei, mutta jos mä otan sen sieltä näin, kato, niin mä laitan Twitteriin sitten. Nyt tiputti Twitteriin. Käykö? Hei, iso kiitos. Kuuluuko siihen kahvin? Kuuluuko siihen kahvin? Sä sait sen ilmaiseksi! Mutta ei saanut alakartelistalta. Posse!